Jos teillä on Raamattu ja haluatte seurata mukana, niin tämä löytyy sieltä Luukkaan evankeliumin 10. luvusta. Hyvin, hyvin tuttu Raamatun kertomus Martasta ja Mariasta. Aloitetaan sillä, että kertokaas, minkälainen teidän mielestä Martta on. Huudelkaa sieltä niin kuin Martan ominaisuuksia, luonteenpiirteitä, taipumuksia. Suorittaja. Huolehtiva. Vastuuntuntoinen. Arkinen. Mutta realisti ja usko Jeesukseen oli toinen, joka siis Pietarin kanssa myös. Kyllä. Realisti ja hänellä oli usko. Myöskin siinä kohtaa, kun Lasarus oli kuollut, niin Jeesus kohtasi Martan ensin. Ja Martta niin kuin todisti, että minä uskon. Mutta hän oli hämmentynyt. Joo. Oliko vielä Martasta jotain? Oliko se Martasta vai Martasta? Mä puhun Martasta. Martasta. Kato, mulla on kuuluvaa, että mä kaikkea kuulen. Joo. Siis Marttahan siinä jo, kun Jeesus tuli sinne, kun Lasarus oli sairaana, niin siinähän hän sanoi, että sinä olet Jumala. Kyllä, Niin. nimenomaan. Ja muista, että Jumala ei asettele meitä ihmisiä meidän ominaisuuksien mukaan huonommaksi ja paremmaksi. Jumala ei toimi niin, koska me kaikki ollaan hänelle rakkaita. Otetaan Maria. Mitä sanoisit Mariasta? Palvova. Tunteellinen, rohkea. Se halusi sitä sydämeen juoda niin kuin Jeesuksen rakkautta. Nälkäinen sen puoleen, mitä Jeesuksella on. Halusi juoda siitä. Meille ei kerrota, mitä tässä oli tapahtunut ennen sitä. Mä lähden nyt jakeesta 38, jossa kerrotaan, että Jeesus tuli erääseen kylään. Muuan nainen nimeltä Martta otti hänet luokseen. Ja sitten, että Martalla oli sisar, jonka nimi oli Maria. Tämä asettui istumaan Herran jalkojen juureen ja kuunteli hänen puhettaan. Me ollaan täällä oppiaksemme kuuntelemaan hänen puhettaan. Mulla on jotenkin sellainen olo, että valtaosa meistä ihmisistä on niin, että meissä on Marttaa sekä Mariaa. Meissä on ne molemmat puolet olemassa. Mutta se uusi löytö, mikä mulle avautui, kun mä tästä kun keskustelin Pyhän Hengen kanssa, oli se, että Maria uskalsi tehdä sen, mitä hänen sydämensä kaipasi. Eli hän oli oikeasti rohkea. Jos te ajattelette sen ajan kulttuuria ja naista siinä kulttuurissa, niin mä luulen, että Maria ja Martta molemmat tiesi naisen roolin ja tehtävän, ja Martta oli siinä kiinni. Näin kuuluu toimia, näin kuuluu tehdä, minulta odotetaan tätä. Mitä ihmiset ajattelee, jos minä tekisi tätä? Hän oli saanut varmaan niin kuin pönkitystä myös itse tunnolleen, että hän hoiti sitä tehtävää hyvin, ja se oli niin kuin rohkaissut häntä pysymään sillä tiellä. Mutta Maria taas, nämä on oletuksia osittain, mutta hän oli jo päässyt siihen, että ihan sama, mitä ihmiset ajattelee. Minä haluan kuunnella Jeesusta. Tämä on liian arvokasta tuhlattavaksi mihinkään muuhun. Eli vaikka siellä ehkä oli ympäristöstä se paine myös Mariaa kohtaan, niin hän valitsi sen, mitä Jumala pitää tärkeänä ja oleellisena. Ja nyt mä heitän tämän kysymyksen sulle ja samalla itselleni. Miten minä toimin? Ojentaudunko minä sen mukaan, mitä Jumala arvostaa ja pitää tärkeänä? Sitä, että varaan aikaa kuunnella häntä, vetäytyä hänen läsnäolonsa ja jättää
jättää sen kaiken muun, mikä meitä houkuttaa. Muista, ne voi olla hyviä asioita, ihmisten arvostamia asioita. Sä voit olla tosi monessa mukana sun elämässä. Sä voit hoitaa hyvin ja velvollisuuden tuntoisesti niitä tehtäviä, joita sulle on uskottu. Mutta viekö ne sut mennessään, niin että sä alat jo unohtaa sen sydämesi kaipuun? Ja mä oikeasti uskon, että Martta kyllä jossain tapaa, sieltä täältä ei nyt tullut niitä luonnehdintoja, mutta että ehkä siellä oli vähän kateutta tai katkeruutta, että miksi tuo tossa vaan istuu ja mun pitää täällä raataa. Eli kyllä ne Martan kommentit vähän viittaa siihen, että Herra, miksi et sä sanot tolle, että senkin pitäisi tulla auttamaan. Jolloin Jeesus laittoi rakkaudessaan ruotuun ja priorisointi tuli erittäin selväksi. Kun Jeesus sanoo täällä, että vain yksi on tarpeen. Maria on valinnut hyvän osan, eikä sitä oteta häneltä pois. Eli Maria priorisoi oikein. Hän oli uskollinen sille kaipaukselle, jonka Jumala oli laittanut hänen sydämensä. Hän halusi sitä ennen kaikkea. Ja mä uskon ja leikin niin kuin ajatuksella, että kun Maria on tarpeeksi pitkään viipynyt Jumalan läsnäolossa ja kuunnellut ja saanut sanottavaa, niin Maria lähtee jakamaan sitä omassa elämässään eteenpäin. Ja se, mikä minua tänä päivänä jotenkin haastaa ja kiehtoo, että Herra, mä haluan oppia nousemaan hengessä asioiden, olosuhteiden, tuntemusten yläpuolelle. Että ne ei pääse kahlehtimaan siitä, mikä on kaikista tärkeintä. Koska sen mukana tulee se kaikki muukin. Sana kehottaa meitä etsimään ensin taivasten valtakuntaa. Että me etsitään ensin taivasten valtakuntaa. Että me annetaan paras osa meidän ajasta Jumalalle, eikä niitä rippeitä, sitten kun ei enää ehkä mitään muuta jaksa. Ja siksi se on jotenkin niin arvokasta. Jeesus on avannut meille tien siihen, että me päästään siihen läsnäoloon. Siellä ei ole mitään estettä. Milloin tahansa sä voit mennä sinne kaikkein pyhimpään kohtaamaan Herraasi. Jeesus on avannut meidän korvat ja me voidaan harjoitella ja harjaantua kuulemaan. Ja se on meidän etuoikeus kuulla, kun Jumala puhuu. Pidetäänkö me sitä halpana? Tai vielä pahempaa, mun oma helmasynti. Mä toistan valhetta suullani, jos mä sanon, että mä en kuule. Että en mä kuule, mitä Jumala puhuu. Se ei ole totta oikeasti. Se on valhe, jonka mä oon niellyt elämäni varrella. Ja tämä vihollinen mieluusti meille niin kuin yrittää tuputtaa, että et sä kuule tai ei susta oo tai turhaa yritä tai mitä tahansa. Niin muistan nämä Power Prayerissa 2 aivan ydinasiaa. Nosta katseesi Jeesukseen, joka on kaiken yläpuolella, joka on siellä hengessä, hengen todellisuudessa. Se on meidän Jeesuksen täytetyn työn tähden. Ja kysy Pyhältä Hengeltä, mitä sinä haluat tässä tilanteessa? Tai mikä minua estää toimimasta niin kuin Maria ja asettamasta Jumalaa ykköseksi?